Meillä Vaalan lukiossa on tosi mahtava yhteishenki. Sopivan pienessä koulussa opiskelijat ovat tekemisissä toistensa kanssa yli luokkarajojen. Opiskelijahuolto toimii ja kaikista pidetään huolta. Täällä pääset tekemään lukiodiplomit kuviksesta, musiikista ja liikunnasta. Pitäisikö meidän laittaa näitä? Joo, ja laitetaan myös näitä. Joo. Koululta löytyy modernit huipputilat kaikkiin aineisiin. Hei muuten, mistä te tulitte Suomeen? Me kolme tultiin Vietnamista. Jämmäpuulemasta. Mut miksi just Vaalan lukio? Juna-asema on kyllä hyvä juttu. Suomessa on myös niin hyvä koulutus. Ollaan saatu kanssa kavereita ja opetkin on innokkaita. Ympäristö on todella turvallinen ja ystävällinen. Sano yksi paras juttu Vaalan lukiosta. Se meidän ryhmäytymismatka oli tosi hauskaa ykkösellä. Tämä lukio on myös niin viihtyisä ja rauhallinen. Ilmainen kuntosalikoodi on ihan hyvä juttu. Ruoka on niin hyvä. Meidän opiskelijoiden omassa keittiössä voi laittaa välipalaa, säilyttää eväitä ja keittää vaikka kahvia. Lähettekö käymään kaupassa? Ja mennään vaan. Vaalan lukiossa on Suomen paras ajokorttietu, jos kaikki viranomaismaksut maksetaan. Eli siis ihan kaikki. On kyllä bensa sika kallista. No niin on, mutta onneksi koulusentä tarjosi ilmaiseksi ajokortti. Vanhojen tanssit on kakkosvuoden ehdoton huipentuma. Meillä on käytössä nykyaikainen liikuntasali. Nyt pääsettekin ihastelemaan harjoituksia tuleviin tansseihin. Hei Anni, onko sulla hyppyä? Joo, on kui. Lähdetäänkö nostaa rautaa? Lähetään. Opiskelijat saavat ilmaiseksi kuntosalikortin. Kuten huomaat, etu on kovassa käytössä. 54, 55, 91, 92. Meille kannattaa tulla kauempaakin opiskelemaan, koska koulu tarjoaa opiskelijakämpän. Moro moro, mitä äijä? Ei kai tässä. What's up, my G? Sopisko brolle yks pilismatsi? Ok, my homie, let's play! Välillä johtoporraskin innostuu pelaamaan. Ehkä vähän liikaakin. Hemo pussitusveli. Thanks, bro. Play girl! Vaala on turvallinen paikka opiskella, aikuistua ja saada hyvät eväät elämään ja jatko-opintoihin. Laitahan hakemusta tulemaan. Mä lähden keittämään kahvit. Terve!